Tupapiian puheenvuoro. Kirjoittaja Silla Ekholm-Tiainen. Ääninäyttelijä Anneli Mahlamäki. Äänitys ja editointi Jantse Oy. Tupapiian puheenvuoro. Juvan Partalan kuninkaan kartano syksyllä 1560. Isä aina sanoi, että sinulla, Margareetta, on tarkemmat korvat kuin valppaimmalla vahtikoiralla ja terävämpi pää ja kieli kuin itse Juvan kirkkoherralla. Täällä kartanolla minä olen kuitenkin katsonut parhaaksi pitää nämä ominaisuudet omana tietonani. Emäntä on nimittäin monet kerrat tähdentänyt, että Partalan Tupapiian tärkeimmät ruumiin osat eivät ole korva ja pää, vaan osaavat kädet, ripeät jalat ja suu, joka puhuu vain kysyttäessä. Hiljaa minä kyllä osaan olla, mutta kuuntelematta ja oppimatta en sitten millään. Tieto tarttuu minuun väkisin kuin iilimato Jukajärvessä. Ja syltty sentään. Miten paljon olenkin saanut Tupapiian pestissä ohimennen oppia valtakunnan menosta ja kartanon asioista. Kuninkaan kartano on voutikunnan ja veronkannon keskus, sen minä tiedän. Ja juuri siitä syystä linnantuvan voudin pöytään istuu ympäri vuoden hienoa väkeä. On monenlaista kruunun tehtävän toimittajaa. On kartanon linnaleirin majoittunutta kuninkaan sotilasta, nihtiä, huovia ja ratsuväen soinia. On orinratsastajaa ja pyssymiestä matkalla Viipuriin tai Rääveliin. Olavinlinnan käskynhaltija yöpyy aina ohikulkiessaan kartanossa. Tuomari tai kirkkoherra poikkeaa tupaan tuosta, ja kun käräjät kokoontuvat Partalassa 4 vuodessa, silloin tärkeää vierasta vasta riittääkin. Minä olen se, joka tarjoilen voudin pöydässä herralle ja hänen aatelisille vierailleen herkkuja, jollaisia ei palvelusväen pöydässä nähdä. Naudankieliä, kokonaisia kanoja, parhainta lohta, munia ja juustoa. Minä olen se, joka kaataa kruununmiesten tuoppeihin vahvan maltaista herrainolutta ja sytyttelee valetut kynttilät, joiden valossa matkalaiset nauttivat pöydän antimista. Siinä sivussa saan kuin itsestään tietää tulijoiden mukana saapuvat viestit ja kuninkaan uusimmat käskyt. Minä kuulen tärkeimmät uutiset aina aiemmin kuin hevosen ratsastaja Anders, mallaspiika Kaarin tai muut palkolliset. Pestini ansiosta tiedän enemmän maailmasta ja vuohipukki vieköön. Ymmärrän monta asiaa paremmin kuin yksikään renginkutale tai talonpoika, joka on tullut kartanolle päivätöihin, kasken kaatoon, papusadon korjuuseen, lannanlevityksen tai mihin hyvänsä. Naisväestä vain fatapuuri emäntä tietää asiat vähintään yhtä tarkasti kuin minä. Mutta hän onkin vaate- ja varastoaitan avainten haltija ja kartanon ainoa nainen, jolla on oikeus aterioida miesten seurassa, voudin pöydässä. Minä olen se, joka levittää linnantuvan pöydälle palttinaliinan ja tarjoilee Olavinlinnan käskynhaltijalle vehnäkakkua, tuota harvinaista herkkua, jota säästellään vain kaikkein arvokkaimpien vieraiden varalle. Siinä samalla olen saanut jo moneen otteeseen kuulla tarinat siitä, miten käskynhaltija 5 vuotta sitten omalta osaltaan auttoi kuninkaan kartanon perustamisessa. Kuninkaamme Kustaa Vaasa oli tuolloin saanut ajatuksen perustaa Suomen jokaiseen hallintopitäjään voudin johtama karjakartano. Ja savupeltti soikoon. Sitä minä olen alusta asti ihailut. Miten tarkkaan kuningas olikin asian ennalta tuumaillut. Suunnitelman mukaan kartanot toimittaisivat muonaa ja muita tarpeita sotaisaa Venäjää vastaan taistelevalle armeijalle ja majoittaisivat, varustaisivat ja ruokkisivat sotilaita, aivan kuten me täällä Partalassa nyt teemme. Siinä sivussa me näytämme juvalaisille talonpojille tilanpidon mallia kuninkaan ohjeiden mukaisesti ja vouti kiertää talosta toiseen keräämässä kruunulle veroja. Karjaa, viljaa ja polttopuuta, tervaa ja turkiksia, suolalihaa ja kuivakalaa,
ja mitä vain suuren sotaväen ylläpito milloinkin sattuu vaatimaan. Kuningas itse oli laatinut Olavinlinnan käskynhaltijalle kirjeen ja pyytänyt tätä valtakunnan etujen nimissä etsimään Savonmaalta kruunun kartanoille suotuisia paikkoja. Eikä ole mikään Jumalan ihme, että Juvan nimismiestalo Partala ja nämä laajat maat yhdessä 4 muun talonpojan tilusten kanssa arvioitiin tarkoitukseen sopiviksi kuin kärsä karjuporsaan päähän. Minä ymmärrän valinnan erinomaisen hyvin. Onhan tässä Männynmäen Harjanteen laella koko pitäjän mainioin paikka. Suuri Savon tie kulkee aivan vierestä. Tänne tullakseen ei tarvitse koukata kinttupoluille, vaan perille pääsee hevoskärrillä suoraa tietä sekä Hämeenlinnasta että Olavinlinnasta. Ja sikapiika Eelinkin osaisi sanoa, että Partalan peltomaat, niityt, kasket ja kalavedet ovat vertaansa vailla. Vouti on kuninkaan kartanon herra. Sen tietää kuka tahansa, jopa puoliälyinen kalastaja Paul ja lammaspiika Anna ja Vouti itse parhaiten. Mutta minäpä olen kruunun miesten puheita salakorvalla kuunnellessani oppinut, että todellisuudessa Voutikin on vain pahainen käskyläinen, varsinainen kuninkaan saappaiden nuolija. Kruunu on kartanon todellinen isäntä ja kuningas antaa kaikki määräykset ja asettaa tavoitteet. Kuningas sanoo, miten paljon muonaa kartanossa saa kulua syövää suuta kohden, minkä verran lampaan tulee tuottaa villaa ja kunkin lehmän voita ja miten paljon pelloista on saatava viljaa, kaskista nauriita ja niityistä heinää. Voudin tehtävä on vain huolehtia, että näin tapahtuu ja kirjata musteella ylös kaikki mahdollinen kylvöstä elonkorjuuseen, jauhamisesta leivontaan, oluen panoon ja sikojen ruokintaan. Vaan jos totta puhutaan, niin sen minä sanon tervatynnyriin upottamisen uhallakin, että jopa itse kuningas on loppujen lopuksi pelkkä renki. Tätä ei Leipo ja Gertrud uskonut, ei vaikka miten selitin, että kuninkaallinen mielipide ei sanele sitä, miten, milloin ja missä ajassa kartanon työt tehdään, vaan sen määrää sade ja paiste, yö ja päivä, auringon kierto ja kuun asento. Luonnonvoimien rinnalla kuninkaan valta ei ole edes höyhenen painoinen. Tätä en ole kuitenkaan oppinut Voudin pöydän puheista, vaan olen päätellyt asian aivan itse. Isä aina sanoi, että sinä, Margareetta, et näe vain koivun runkoja tai kivenlohkareita tai yhtä oravaa kiipeämässä kuusessa, vaan sinä näet, että kävyistä ja kannoista ja lehvistä ja latvoista muodostuu taivaan rantaan asti ja järvien taakse ulottuva kokonainen maisema. Uskallanpa vielä isäni sanojen päälle väittää, että tässä mielessä ymmärrykseni lyö kättä kuninkaamme Kustaa Vaasan ymmärryksen kanssa. Olen aina ajatellut, että kuninkaan kartanossa tärkeintä ei ole vain vieraskorea linnantupa ja sinne asennettu kartanon ainoa lasiikkuna tai uusi savupiipullinen uuni, vaan että kaikki kokonaisuuden osat jokaisesta penkkityynystä jokaiseen pässikiliin ovat yhtä tärkeitä, eikä yhdellä tee mitään ilman toisia. Kuningas on ajatellut aivan varmasti samoin. Koska miksi muuten hän olisi määrännyt, että joka vuosi Mikkelin päivän tienoilla on kartanolla tehtävä suuri inventaari ja laskettava ja kirjattava ylös jokikinen sarkakyynärä ja hamppunaula, napakaira, pajavasara ja klinkkulukko, tinakannu, maitopunkka ja jouhisiivilä, viljakappa, voileiviskä ja heinäparmas, mullikka, varsa ja vanha lammas. Linnantuvalla ei olisi pyykkipyttyä suurempaa arvoa, jos sen ympärillä ei olisi muita rakennuksia. Pakaritupaa, savupirttejä, ruoka-aittoja ja keittokotaa, puhumattakaan fatabuurista, jossa kehrätään, kudotaan ja ommellaan, säilytetään lankoja, villoja ja kankaita ja kaikkein arvokkaimpia metalliesineitä, kuten kuparikattiloita, keritsimiä ja kynttiläjalkoja. Ei ihminen tai eläin täällä selviäisi, jos pihapiiristä puuttuisivat karjaläävät, tallit ja sikalat sekä heinä- ja olkiladot.
Turkasen tarpeellisia ovat myös nahkurin verstas, vankihuone ja palovaaran vuoksi kauemmas rakennetut riihi, paja ja mallastupa. Aitoja ja kujanteita on oltava, ettei karja kuljeksi metsälaitumilta minne mieli tekee. Ja aivan välttämättömiä ovat myös puuliiteri, tunkio, syväkaivo ja oma mylly. Ei riitä, että on ohrapelto ja humalatarha. Pelkkä olut, kun ei pitele kartanon väkeä ja kruunun sotavoimia hengissä. Tähän ei väittäisi vastaan edes juomalle perso tallirenki Lasse. Ruuan eteen on viljeltävä maata ja korjattava satoa rukiista ja kaurasta, pavusta, nauriista ja herneestä. On hoidettava lehmät, lampaat, vuohet ja siat ja pyydettävä järvistä haukea, särkeä ja silakkaa. Lämmön eteen on kaadettava ja pilkottava puuta, poltettava tulta uuneissa ja valmistettava vaatetta ja vällyä. Eikä mihinkään näistä töistä ja askareista pystyisi vouti yksinään, vaan jokaista renkiä, kalastajaa, seppää, suutaria, nahkuria, muuraria, kirvesmiestä, työhevosen hoitajaa ja talonpoikaa tarvitaan. Ja Sirppi soikoon. Sen jos minkä minä ymmärrän erinomaisen hyvin, että naiset eivät ole vain miesten apuna, vaan ilman naisia jäisi moni asia tekemättä. Ruuan ja oluen valmistus ja tarjoilu, siivous, pyykkäys ja karjanhoito. Eikä taivaan tosi kukaan ompelisi lakanoita ja tyynynliinoja voudille ja hänen parhaaseen tottuneille vierailleen. En tiedä yhtäkään miestä, joka osaisi omin avuin leipoa leipää, kirnuta voita, taikoa villasta ja hampusta sarkaa ja verkaa saati paitaa ja housuja. Kukaan rengeistä ei osaisi valmistaa teuraista yhtäkään nelikkoa makkaraa, imeltää lästin vertaa maltaita tai valaa ainuttakaan leiviskää kynttilöitä. Itse voudilla ei olisi lyömäleimasinta enempää virkaa, jos ei olisi meitä muita pitämässä taloa pystyssä. Ja toisia kartanoita ja ahkeria talonpoikia, joilta kerätä veroja. Joskus minusta silti tuntuu, että vouti ei ymmärrä tästä särjen suomun vertaa, vaan näkee vain pullean vatsakumpunsa ja kuulee raskaan avainnippunsa kilinän seasta vain oman äänensä. Olen kuullut voudin suu täynnä siankinkkua marisevan, että liian suuri osa kartanon käyttövaroista kuluu palvelijoiden ja käsityöläisten palkkaukseen ja ylläpitoon. Minä kyllä sanon, viikate vieköön, että suurimman osan varoista ja muonasta nielevät kruunun miesten ja linnaleirissä majoittuvien huovien yltäkylläinen kestitys sekä voudin itsensä hienostelevat tavat. Voudin pöydässä olisi aivan varmasti varaa tinkiä parhaista, lestyistä jauhoista leivotusta leivästä tai väkevästä herrain oluesta, kun kerran palvelusväkikin kestää elossa ja voimissa yksinkertaisella ruokaleivällä, jauhovellillä, läskillä, särjellä ja hieman vetisemmällä oluella. Vouti eläisi makeasti pienemmälläkin palkkiolla ja vähemmällä voilla, ja kirjuri ja kellaripalvelija voisivat silloin tällöin tyytyä ottamaan oikean rahan sijaan palkaksi kenkäparin, kuten lääväpiiat, tai edes turkiksia, kuten rengit. Isä aina sanoi, että sinä, Margareetta, et tuijottele mennessäsi vain jalkoihisi, vaan osaat katsoa eteenpäin, ja se on hyvä. Sillä tavalla et törmäile puihin, vaan pääset tiheänkin metsän läpi valoisalle aukiolle. Tässäkin mielessä rohkenen kuvitella, että minun ja kuninkaan ajatuksen tavassa on ollut jotain samaa. Siitä en ole vielä aivan varma. Onko hyviin niittyihin järkevää kaivaa ojia, vai ovatko uudet kivikellarit sen parempia säilymään nauriita kuin vanhat kunnon maakuopat? Tai mikä tarve on muurata pöyhkeitä kaakeliuuneja, tai viljellä sellaisia hienostelevia uutuuksia kuin vehnä ja kaali? Toisaalta olen minä oppinut ymmärtämään senkin, että savupiippu on mainio keksintö. Ja suolainen juusto tosiaankin säilyy paremmin kuin tuore maito. Joten kovasti haluaisin luottaa siihen, että kaikilla muillakin kuninkaan uudistuksilla on ollut jokin kauas näkevä tarkoitus. Kovasti haluaisin uskoa, että niiden ja ajan myötä Partalasta
tulee vielä entistä erinomaisempi kuninkaan kartano, jonka antimista riittää reilusti niin kruunulle kuin omallekin väelle. Ja jopa voudille. Tänään minä kuitenkin kuulin ensimmäisten joukossa huonon uutisen. Kruunun viestin tuojalla suolasilakkaa tarjoillessani. Kuninkaamme Kustaa Vaasa on kuollut. Enkä minä sitä oikein vieläkään todeksi käsitä. Pahoin pelkään, että seuraavaksi kruunun painaa päähänsä joku mäntyjä päin kävelevä lahokääpä, joka ei näe nahkasaappaitaan pidemmälle, eikä ymmärrä, että mikään hyvä ei synny vaivatta, saati hetkessä. Vaikka kyntö ja kylvö ovat raskasta työtä ja vilja ottaa aikansa kasvaa, niin harvoin jää uurastus turhaksi ja sato korjaamatta. Kustaa Vaasa sen kyllä tiesi, joten levätköön rauhassa. Isä sanoi aina, että sinä, Margareetta, osaat mitä vain mihin päätät ryhtyä, ja sen minä toden totta tiedänkin. Jonain päivänä minusta tulee vielä Partalan kuninkaan kartanon mahtava fatapuuri-emäntä, joka ymmärtää hyvin, ettei ryijyn kuvio heti ensimmäisestä langasta hahmotu. Sitten saan istua voudin pöytään ja kuuntelemisen ja vaikenemisen sijaan aion todellakin avata suuni ja ajatukseni. Kustaa Vaasan käskystä Savonlinnan käskynhaltija Ture Pjälke perusti kuninkaan kartanon karjankasvatusta ja katselmuksia varten 1556 Juvan Partalan nimismiestaloon. Talojen omistajat, partaset, saivat väistyä tiloiltaan saatuaan korvaukseksi maata muualta. Partalassa harjoitettiin maanviljelystä ja karjankasvatusta, mutta poiketen muista kuninkaan kartanoista hevoskasvatusta ei kartanossa juuri harrastettu. Lisäksi kartanon tehtäviin kuului suurisuuntainen kalastus. Metsästystä ei harrastettu kartanon omaan laskuun. Kartanossa ruokittiin oman väen lisäksi kartanoon majoittuneita kuninkaan virkamiehiä sekä kartanoon sijoitettuja linnaleirin huoveja. Kustaa Vaasa oli toivonut kuninkaan kartanoiden tuottavan voittoa, mutta kartanot tuottivat lähinnä tappiota. Erik 14 lopetti Partalan kuninkaan kartanon toiminnan käskyllään vuonna 1561.